Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienemmälle, pysympään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteur, itse et näe tällä hetkellä yhtään mitään, mutta kokeillaanpas näin. Eikö se ole hieno? Sitten kun pidettäisiin vielä kamera edessä, niin... Näin, tuota ette nähneet tosiaan viimeksi, kun tehtiin tuo Nerdblogin unboxaaminen. Eli tosiaan tämä Iron Man niin kykenee vilkkumaan. Ei siinä mitään, tämä lähtee sirulle tämä tässä näin. Mutta videon varsinainen aihe on se, että juhlistetaan nyt teitä ihania tilaajia ja annetaan pelejä pois. Ja katsotaanpas, miten mä annan teille hauskasti väärinpäin tässä, mutta ei mitään. Katsotaan. Vaikka mikähän olisi hauska. Joku hauska. Painkiller Black Edition. Se lähtee ja sitten annetaan vaikkapa Sangfroid Tales of Werewolf. Wolves Monikassa. Ne kaksi peliä lähtee. Mä laitan todennäköisesti, te näittekin jo tuossa hienot kuvat niistä. Eikö se ole hienot kuvat? Siis mä oon ihan samaa mieltä, että niinku tossahan ne pyörii ja se juoksi se kani tosta noin. En mä osaa editoida kania siihen niin, että tuskin näette semmoista. Mutta ne pelit kaikkien tilaajien kesken. Sovitaanko vaikka, että viikko? Week on päästä arvotaan. Eli jos oot tilannut kanavan, niin ei mitään. Ei tarvitsisi kirjoittaa mitään. Saat kirjoittaa, jos haluat. Ihan miten vaan. Mutta tosiaan mä katson tilaajalistasta ja sitten mä lähetän sen jotakin ihmeellistä kautta. YouTuben yksityisviestin, jos onnistuu. Jos ei onnistu, niin sitten jätän sen tuonne kadulle ja sä saat tulla hakemaan sen pelin tuosta kadulle. Mä epäilen, että se onnistuu. Eli ehkäpä joo. Mä YouTuben kautta laitan sulle sen avaimen sitten siihen peliin. Ja sitten toinen juttu, mitä meikäläinen miettii, huomaatte, että mun katse menee koko ajan tuonne. Ei mitään väliä. Jos joku on kiinnostunut... Siinä näkyy hieno kone, ettei oikeasti näe mitään. Kokeillaanpas silleen niin kuin... Jos ihmettelette sottaisuutta, niin se johtuu kuulkaas ihan siitä, että pieni lapsi eikä iskä jaksa siivota. Roosuoritus. Eli jos haluatte ostaa ton koneen, nykyinen meikäläinen kone, kaikki mun videot on tehty tolla koneella. Näytetään tuosta vähän jotain statseja. Windowsin arvosanojahan nämä on tässä. Prosessori 7.1, muisti 7.4, grafiikka 7.3 ja pelisuorituskyky 7.3. Ja kovalevy 5.9. Sitä ette saa edes mukaan. Eli kovalevy on ihan paska tässä näin, koska tosiaan mä koko ajan nauhoittelen kaikkea, niin se ei ole kauhean tehokas. Mutta siis on siinä ihan hyvä pelikone teille, jos haluatte, niin 400 euroa. Niin sillä saatte tämän hienon pelikoneen. Ja jos haluatte, niin mä voin alentaa arvoa pistämällä siihen nimikirjoituksen. Nimikirjoitus, alle. No ei, nimmari on. No. Niin, eli alennan arvoa sillä, että mä laitan nimmarin siihen, jos haluatte. Mä voin pitää sen arvon sellaisena, että ei ole kiinnosta. Ja tosiaan, jos ette tiedä Windowsin pisteytystä, niin sehän on 1.7.9. Mä tiedän, että toi ei sano teille yhtään mitään. Mutta en mä jaksa kaikkia speksiäkään tässä lähteä kertomaan. No siis voidaan kertoa jotakin niin kuin hyvin yksinkertaista. 8 gigaa muistiin. 3.3 gigahertsinen. 6700 sarjan näytä. No jää. Ja 4 ydin. Hyvät speksit. 2011 ostettu kone. Ja nyt on sulla mahdollisuus ostaa se, jos oot pelikonetta vaille. En mä toteuta oikeasti, että kukaan sitä ostaa, mutta jos ostaa, niin hieno helkkari juttu. Koska mä oon tosiaan itse päivittämässä semmoiseen koneeseen, jolla pystyy jopa oikeasti tekemään jotain videoita. Tuollahan pystyy pelaamaan, pistetään näin, että näet. Tuollahan pystyy pelaamaan ihan periaatteessa mitä tahansa tälläkin hetkellä. Mutta siinä on vaan se, että sitten jos sä yrität nauhoittaa sitä samalla, niin sit se on vähän niin kuin tuskasta ja sitten renderöinti on ihan perseestä tuolla kovalevylläkin vielä. Joo, mutta videon pääparkki. Tarkoitus oli se, että olet tilannut kanavan niin ensi viikon, mikä se perjantai mennessä, niin on mahdollisuus voittaa peli. Kiitoksia. Näkemiin.
Hup. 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 H